No niin, tervetuloa. Ollaan täällä Seitsemisen kansallispuistossa ja tarkoitus olisi hiihellä tässä näin nyt pari päivää. Alun perin piti hiihtää 3 päivää, mutta kaikkihan ei mennyt sitten niin kuin elokuvissa. Ja tuossa olisi meillä ahkio ja sitten tommoset metsäsukset, millä olisi tarkoitus taittaa matkaa. Ja mulla on sitten täällä selää rinkkavetoolaitteena, siellä ei paljon tavaraa ole, lähinnä taukotakkia ja vähän jotakin juotavaa. Tämmöisellä pelillä liikenteeseen ja en mä oikein ole menossa se enempää mihinkään. Mulla on tuossa muutamia uusia varusteita. Löytyy niin risukeitintä, uutta makuualustaa, uutta paistinpannua ja sitten tuo ahkiohan uusi. Suksetkin on vuokralla, niin monta uutta juttua, niin vähän tämmönen harjoitusreissu. Ja testailen näitä ja nautin luonnosta ja vesisateesta pari päivää ja sunnuntaina kotiin. Katsotaan sitten mihin asti päädytään. Nyt ollaan tultu tähän näin ensimmäiset pari kilometriä ja ollaan tommosessa kuin Saarisoli ja se tuli paikalla. Tässä on muutama tämmönen lampi tämmöisen suoreunalla ja niin pehmetä tuo hanki, täällä on 7 astetta lämmintä ja upottaa aika pahasti tuo. Niin ja iltakin alkaa vähän hämärtämään, kello rupeaa tulemaan jo 6:30, niin mä teen semmoisen valinnan, että mä hiihdän tosta vielä tonne lammen toiselle puolelle metsäautotietä pitkin. Se menee sitä pitkin vähän helpommin varmaan. Ja laitan leirin sinne. Siellä on sitten semmonen kuin Kirkassoli ja sen tulipaikka ja laavu. Niin on siinä sitten yötä. Nyt alkoi satamaan vettäkin, niin enpähän kastele itteeni enempää sateessa. On mulla sadekamppeet tuolla, mutta ei tarvi ruveta nyt tässä välissä niitä penkomaan. Mä luulen, että takki pitää sen verran vettä, että päästään sitten sinne perille asti suurin piirtein kuivana ja pääsee siellä vaihtaa sitten taukotakkia päälle ja tekee huolta. Laittelee ruokaa ja majoitusta. Palataanpa siellä. Tunnin verran ollaan vähän reilu hiihetty nyt. Ollaan päästy tämmönen 3 kilometriä. Aika pitkästi tuommoista metsäautotien pohjaa pitkin tuo hanki upotti tosiaan niin paljon, että kävin tuolla suolla kokeilemassa, mutta voi olla, että olisi ollut vasta 9 aikaa illalla täällä perillä, jos olisin jäänyt sinne taistele. Mä oon tullut tämmöiseen Kirkassoliin ja se tuli paikalle. Tää on aika nätillä paikkaa tässä tämmöisen Suolammen rannalla. Se missä äsken käytiin tuolla Saarisoliasessa, niin se on tuonne kamera osoittamaan suuntaan semmonen kilometrin verran tai vähän reilu. Täällä ei ole ketään. Mä oon nyt ollut täällä reilun tunnin ja en ole nähnyt kenenkään jälkiä ja enkä myöskään niin kuin ketään ihmistä, että ilmeisesti aika lailla ainakin puiston tää laita on meikäläisen. Mä rupeen tähän nyt tekemään huoltoa. Täällä on 7 astetta lämmintä ja vettä sataa. Ja äsken otin kunnon lipaat tossa, no siitä voin kertoa sitten myöhemmin, että miksi ei kannata laskea pimeässä metässä ahkion kanssa mäkeä silleen, että se ahkio tulee perässä ja ei onneksi käynyt kuinka. Mä tamppaan tähän teltan paikan ja laitan majoitteen pystyyn ja sitten ruvetaan tekemään vähän ruokaa ja huoltamaan ukko. Vettä tulee sen verran rajuusti, niin rajuusti, mutta sataa silleen, että kastelee, niin laittelin tuohon tommosen tarpin tuohon noin nuotiopaikan päälle. Nuotion päällähän se ei tietenkään ole, mutta mä mahun tuolla kuivassa syömään tuolla alla sitten. Ja no niin, sitten otetaan testiin tämmönen risukeitin. Tää on malliltaan Savota Happy Stove. Hymyilee nätisti ja se tulee tämmöisessä kuljetuspussissa. Menee littanaksi, painaa ehkä 200-300 grammaa. Tosi kevyt kuljettaa. Miinuspuoli on se, että ei saa käyttää metsäpalovaroituksen aikana, mutta niin, nyt ei todellakaan metsäpalovaroitusta, pikemminkin tosi märkä keliä. Ja niin voidaan hyvin käyttää. Laitetaan sitten tuohon noin vähän tunnelman tueksi. Mä luulen, että mä teen sitten kuitenkin tuolla trangialla ruoan, mutta pääsen kokeilemaan tätä. Tää on ekaa kertaa testissä. Nyt on korkeuden, niin tässä on tommosia sopivan mittaisia klapeja. Mä laitan ne tonne sitten pystyyn tonne sisälle ja mä sahaan tuolla mun retkisahalla tosta tommosia pätkiä sitten, niin saadaan se tehtyä siihen tulee. No niin, katsotaanpas miten se syttyy siitä. Mä pistin sinne pari tuohenpalaa tänne alle ja ehkä se ei siinä tuo tarpereuna. Joo, ei se sen verran tuuli vielä sen pois. Tarppipala.
Nyt on iltapalat syöty. Mä lupasin kertoa vähän lisää tästä kaatumisesta. Tosiaan laskin tuolta suksen jälkiä pitkin mäkeä alas ahkio perässä. Ja se ahkion mukoma törmäsi tuohon puuhun. Mä en saanut sitä hillittyä ja äkkipysäyshän siitä tuli. Vetonaru onneksi kesti. Mutta täytyy sanoa, että niin, mä oon aina luullut, että ei voi lentää niin, että saappaat lähtee jalasta. Tällä kertaa kävi just niin ja ukko pysähtyi kuin seinää, rinkka selässä, sukset ja kengät jatko matkaa ja mä jäin sinne sätkimään kuin koppakuorian. Sitä ei saatu valitettavasti videolle. Onneksi ei sattunut pahasti vähän polveen ja ranteeseen, mutta niin en lyönyt päätäni mihinkään ja siitähän sitä sitten noustiin ylös. Nyt on aika lähteä nukkumaan. Mä ripustelin tuohon telttaan vähän kamppeita kuivumaan ja siinä on pikkusen sateessa tosiaan kastuhanskat ja takki. Mä laitoin ne tuohon noin kuivumaan ja aamua varten. Ei muuta kuin hyvää yötä, aamulla jatkuu. Huomenta. Päivä on valennut ja yö meni hyvin. Ei ollut kylmä, mutta niin huomasin, että päälliteltassa vuotaa pari saumaa. Se oli sitten yöllä satoa aika rankasti, niin oli tullut sitten kuitenkin sinne telttaan vähän vettä sisälle. Makuupussi on nyt tuolta jalkopäästä aika märkä, mutta mä vein sen tonne noin puuvajaan, ripustin sen orrelle kuivumaan. Mä syön nyt tässä aamupalaa ja sade on vähän hellittänyt. Mä laittelen tässä pikkuhiljaa päivää valmiiksi. Mä lähden hiihtelemään, tuossa vähän matkan päässä on semmonen keittokatos, niin mä käyn ensin hiihtämässä siellä ja katselen, että nyt minkälainen paikka se mä tuun sitten takaisin. Jos vaikuttaa semmoselle, että siellä olisi hyvä kuivatella kamppeita, niin mä evakoin sitten tämän leirin sinne. Huomiseksi on luvannut pakkasta ja se on ihan kivaa, sitten pääsee vähän paremmassa kelissä hiihtelemään. Pitäisi paistaa vähän aurinkokin. Nythän täällä ei todellakaan paista. Ei paljon erota mustavalkokuvaa ja värivalokuvaa toisista. Ollaan tässä Soljasten suolla. Tää on aika hienoa tämmöistä suomaisemaa. Täällä ei ole ketään. Saa olla aivan rauhassa. Kattokaa. Mä hiihtelen tohon nonni Saarisoljasen keittokotoukselle katsomaan. Mulla on tosiaan kastunut kamat vähän viime yönä. Ne on nyt tossa nonni halkovajaassa roikkumassa, niistä valuu enimmät vedet pois. Mä käyn katsomassa tuon Saarisoljasen keittokatouksen. Ehkä on siinä ensi yö. Ja siis mä mietin, että jos se ei ole kauhean paha umpinen, niin mä hiihtelen tohon noin, niin vähän syömään lounasta tohon noin Jokiristi nuotiopaikalle. Tuun sitten hakemaan kamppeet tästä ja siirrän leirin tonne noin Saarisoljaseen. Tää on suunnitelma, mutta niin kohta me nähdään sitten, että miten menee. Mutta täytyy sanoa, että on mahtava keli. Tää, niin kuin metsäsukset kantaa ihan suht ok täällä näin ja nyt lakkas sataamastakin kohta alkaa varmaan sataa sitä räntää ja tää menee pikkuhiljaa pakkaselle tästä näin, niin kelihän vaan paranee ja huomiseksi on luvattu tosi hyvää keliä. Ollaan tultu tähän Saarisoljasen tulipaikalle. Tässä on tämmönen uittajan polun varrella ja tää on tämmönen risteyskohta. Tähän ikässä pääsee kesällä autollakin. Mutta niin, nyt tietä ei ole talvella ylläpidetty tai aurattu, niin sinne ei pääse. Tossa on tommonen keittokatos, se on niin jyhkeä, että se melkein muistuttaa tommoista noin köyhän miehen autiotupaa. Ja mä vähän kattelen sitä, että niin, onks tossa sitten meikäläisen majapaikka ensi yönä. Tuolla näkyy puuliiteriä, tästä näkyy nyt sitten vähän se karttaa, eli niin, mä en ole kauhean kaukana ollut, mä oon ollut täällä Kirkassoljasen tulipaikalla. Mä hiihtelin tuosta ton Lammenjää yli ja ton suon poikki
äsken tänne näin. Oli aika tosi hieno maisema. Katsotaan mihin tää menee. Tuossa näkyy pikkusen huonosti, mutta täällä on tehty ennallistamispolttoja, eli hallittuja metsäpaloja luonnon ennallistamiseksi. Ja tien toisella puolella näkyy tommosia hiiltyneitä runkoja. Mä käyn sitä kattelemassa sitten kanssa. Se on aika hienon näköinen ja tärkeä tietysti sille, että ne kasvit ja eläimet, mitkä tarvii sen metsäpalon, niin pääsee sitten siellä kasvamaan ja saadaan vanhaa talousmetsää ennallistettua sieltä. Palataan kun asiat etenee. Tämmönen on tää keittokatos täältä sisältä. Tää on tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin melkein tämmönen niin kuin köyhän miehen autiotupa, että täällä on aika hyvä olla. Mä meinasin, että mä siirrän tähän näin tän mun leiri. Mä pistän tohon noin vähän orsille niitä mun kamppeita kuivumaan ja tässä on hyvä sitten viettää iltaa. Ja mä katson sitten, jos tähän tulee muita, niin mä menen siihen telttaan yöksi ja jos ei, niin saatan sitten sen verran ehkä rikkoa sääntöjä, että nukun tuossa penkillä. Tätähän ei ole tarkoitettu yöpymiseen, mutta perusteena lienee tosiaan se, että niin, tämä on sitten kaikkien vapaassa käytössä ruokailuun ja päivällä lepäämiseen, mutta niin, nyt mä en ole nähnyt täällä koko puistossa ketään muuta, niin tässä ei varmaan nyt mitään hirveätä vahinkoa tapahdu, että kummalla puolella hirsiseinää mä nukun, ulkopuolella vai sisäpuolella. Mutta sen näkee illalla sitten, että niin miten se menee. Mutta niin kamppeiden kuivatteluun tämä vaikuttaa enemmän kuin loistavalle tämä paikka. Tänne saadaan hyvä ilmanvaihto ja täällä on kuivaa. Saadaan varmaan vähän lämpöasteitakin nousemaan. Sitten aloitetaan meidän siirtymätaivalla. Ahkia on pakattu. Ja osa kamppeista on edelleen märkiä. Ei ne oikein kuivunut tässä kelissä. Räntää tulee sen verran, mutta se ei haittaa. Me mennään tonne noin keittokatokselle, missä mä kävin aikaisemmin jo tänään päivällä lounalla katsomassa. Ja paikat jää kuntoon. Vesisade on muuttunut räntäsateeksi ja siitä se muuttuu sitten lumisateeksi. Huomenna pitäisi olla kirkasta. Tonne mä teen muutama puun vielä valmiiksi. Se on ihan hyvä tapa, että niin, sitten kun tulee seuraava, niin pääsee alkuun siinä hommassa. Ja muutenhan täällä onkin niin ihan tyypillisesti ja mikä on hyvääkin, niin tommosia pitkiä rankoja. Niistä voi sitten jokainen askarrella itse omat polttopuunsa, niin vähentää aika oleellisesti sitä puun kulutusta sitten näissä kansallispuistoissa. Ei mitään. Tästä näin ukko suksille ja ahkia perään ja matka jatkuu kohti Saarisalia sen keittokatosta ja siellä sitten kamaat kuivumaan ja illallisen teko. Kyllä se siitä kuivuu, höyryä. Tulee tänne kokeelliseen keittiöön. Tilanne on edelleen se, että meillä on tuolla majoitusvarusteet kuivumassa, mutta ne alkaa pikkuhiljaa kuivumaan. Sieltä kyllä tuossa teltassa vielä ensi yönä nukutaan. Sillä aikaa teltan kuivumista ootellessa ollaan askarreltu meidän paistinpannuun varsi. Tuli ihan hieno. Täälläpä alkaa olemaan valmista. Siellä on muusia. Ja rangien kattilassa tehtynä. Sitten meillä täällä paistuu. Ai, siellä on teksasilaiset uunijuurekset ja pari pätkää poron sisäfilettä. Anteeksi, eikä oo poron ulkofilettä. Meni väärin. Tässä tänne vähän kuumemmalle tuleelle vähäksi aikaa. Noin.
Ja sitten täältähän meille löytyy vielä näin mustatorvisieni kastike. Kyllä, tästä ihan hyvät eväät varmaan saadaan tällä illalla. Ei näytä huonolla. Näillä sitä on tultava toimeen täällä pohjoisen karussa olossa. Tää on meillä aihetta juhlaankin. Laitetaan vähän puolukoita päälle. Ehkä ne tuovat iloa tähän harmaaseen arkeen. Ruuat on syöty. Mahtava illallinen. Ja kamppetkin on saatu kuivaksi. Myös makuupussi. Nyt ei muuta kuin telttaa ja hyvää yötä. Huomenna jatkuu sitten. No niin, nyt on sunnuntai meidän vaelluksen 3. päivä. Kello on jo 5:30 päivää. Mä oon syönyt tuossa noin tukeva aamiaisen ja menen siis kipata lounaan sen myötä, että mä menen sitten ennemmin tommosella vähän välipalalla. Keli on tosi kaunis. Tuolla yöllä oli aika kovaa tuulia. Uutta lunta tuli semmonen 15 senttiä. Mahtava keli hiihtelee, nyt ei sadaa mitään. Telttapaikka oli tuossa suunnassa, tuolla rannassa. Mä oon purkanut teltan pois ja raahnut nämä kamppeet tähän näin keittokatokseen. Ja niin kuin näkyy, niin joka paikka on täynnä tavaraa. Kaikki penkit on levitelty täyteen, mutta niin tää tästä äkkiä siistiytyy. Tarkoitus on se, että niin mä pakkaan noin ahkion menevät kamat tohon valmiiksi ja mä otan itselleni sitten vaan tosta noin niin kuin päiväreppuvarusteet. Mä käyn hiihtelemässä tossa sitten pikkusen lenkin ja varmaan juon kahvit ja syön vähän välipalaa sitten jossakin tulipaikalla ja tuun sitten takaisin tähän näin ja en sitten jää tähän enää sen enempää pysähtymään, vaan nappaan vaan ahkion perään. Ja tässä näkyy nyt hyvin nämä vähän kulahtaneet saumateipit. Tää aiheutti sen ensimmäisen yön kastumisen. Täällä on tää niin sanotun jalkopäädyn. Täältä on useampi sauma, niin nämä teipit on vain yksinkertaisesti liimat kuivunut ja ne on hapertunut, niin se vuotaa noista saumoista. Se on kauttaaltaan täältä päästä ja se telttahan ei tosiaan ole enää mikään ihan uusi. Täältä se vesi tuli sisään, se valuu tonne noin päälliteltan päälle ja teki sitten semmoisen vesipussin sinne, sisäteltan päälle ja siitä loppui pilariarvo sitten kesken siitä sisäteltasta, jolloin se vuoti sinne telttaan sisälle. Ei mitään, tää tiedetään nyt. Saumateippiä saa kaupasta ja tää saadaan fiksattua seuraavaa reissua varten. Täällä taas mennään. No niin, nyt on saatu hiihtopäivä käyntiin ja ollaan täällä menossa tonne Liesijärven tulipaikalle. Mä käyn siellä vähän syömässä lounasta tai välipalaa. Ja mä tulin justiinsa tosta noin tommoselle pienelle kannakselle. Tossa on aika mielenkiintoisia eläimen jälkeä, mikäli en mennyt. Viime yönä oli tosi kova tuisku ja siitä huolimatta niin jäljet erottuu selkeästi tuolta, mutta sen verran niissä on lunta noissa jäljissä, että ei ihan saa selvää, että mikä eläin se on ollut. Joku vähän isompi kuitenkin. Ei näitä oikein hirven jäljillekään ole sen verran tiheessä. Keli on hieno, tuolla näkyy pari muutakin herrasmiestä hiihtelee tuolla noin ja aurinko alkaa paistaa. Sinistä taivasta näkyy ja puut on viime yön tuiskun jäljiltä valkoisia. Niin tosi kiva oloinen keli. Hiihellään eteenpäin ja katsotaan miten matka jatkuu. No niin, tässä hiihellään
hiittehautasuolla. Antaa vaan hienoa. Täällä ei oo ketään. Ei yhtään ketään. Kuunnelkaa miten hiljasta. Tuuli humisee vaan ja aurinko paistaa kirkkaalta taivaalta. Jälkeen jää meikäläisen latu. Tää on kyllä niinku... Vaikka Suomessa monia ongelmia ja jengi on lakossa ja vaikka mitään, niin on tää vaan hieno paikka. Ihan älyttömän huikea. Kattokaa tätä keliä. Voiko olla parempaa? Ei ketään niin missään. Aivan pilvetön taivas ja muutama aste pakkasta. Uutta lunta silmin kantamattomia. Ei malttais lähteä pois. Ei auta. Velvoitteet kutsuu huomenna. Ympyrän sulkeutuminen alkaa lähenee loppua. Ollaan Kirkassalia sen tulipaikalla, mistä tää reissu alkoi. Tuossa pöydän ääressä ei pystynyt ruokaa laittaa ilman, että ne oli tarppi päällä. Vettä satoi niin kaatamalla. Tuolla takana näkyvässä puuvajassa mä kuivattelin ensimmäisen yön jälkeen läpimärkää makuupussia ja telttaa ja osittain kastuneita vaatteita. Teltta oli jäisessä sohjossa tuossa noin ison kiven juuressa. Nyt tää maisema näyttää huomattavasti erilaiselle ja erittäin kutsuvalle, mutta valitettavasti näin se menee. Viimeinen päivä ja kotiin lähdön aika. Jäällä oli toissapäivänä varmaan 5 senttiä vettä ja sade pieksi niitä lätäköitä siellä. Nyt siellä on tommonen vasta satanut puuterilumi, missä menee yhden toisen vaellusporukan ahkion jälki. Mä hiihtelen tätä ahkion jälkeen pitkin takaisin tonne noin Saarisoljaseen, missä on mun oma ahkio. Hörppään siinä varmaan kahvit vielä ja se tulipaikka on tietysti tullut jo tällä reissulla niin monta kertaa nähty ja esitelty, että siellä ei varmaan enempää kuvailla, mutta on kahvit ja naru kiinni ukkoon. Täällä Seitsemäsen kansallispuistossa muuten toteutetaan metsäpeuran palautusistutuksia. Täällä on sellainen totutustarha ja sillä pyritään sitten tarhassa olleita eläimiä päästämään takaisin luontoon ja saamaan sitä peurakantaa kasvamaan. Täytyy seuraavalla kerralla käydä sitä tarhaa katsomassa ja katsoa, että pystyisikö sieltä vaikka peuran pongaamaan. Olisi mukava nähdä sellainen luonnossa. Mutta se jää seuraavaan reissuun se. Se on sitten viimeinen etappi edessä. Siinä on ahkio valmiina. Tästä on semmonen puolesta tunnista 3 varttiin tällä kelillä tuon ahkion kanssa tuohon autolle. Ollaan tosi lähellä. Heippa Saarisoljanen. Olit hyvää basecampia. Varmasti nähdään uudestaan vielä. Ahkion pakkaaminen on oikein aika älyttömän tärkeetä. Eilen vähän huutasin sinne ne märät kamppeet ja ei koko ajan nuri. Meni jo vähän hermosen homman kanssa, mutta nyt se tulee todella nätisti tuolla perässä. Ei oikein tunnu edes missään.
matka taittuu ja tietysti tasainen maasto auttaa siinä aika paljon, mutta ahkia tulee kyllä todella mutkattoman oloisesti tuolla perässä. Ja narulla vedän, se on semmonen ehkä pikkusen yli 3 metriä tuo vetonaru ja se on mulla tässä rinkassa kiinni, niin mä sanon rinkan sitten niin lantiovyön sekä olkaviilekkeet hyödynnettyä, tuohon se tulee se veto koko kropalle tasaisesti. Siihen se loppuu sitten vaellus. Ollaan Soljasten tie risteyksessä ja auto on vähän lumenpeitossa. No se lähtee siitä puistelemalla. Samalla mä toivon, että kukaan ei ole vienyt mun lompakko. Mä jätin se sinne fiksuna auto ja huomasin sitten just äsken, että siinä on ollut ovet auki 2 päivää, mutta toivotaan parasta. Mulla oli tässä reissussa nyt uusia varusteita testattavana ja jos aloittaa noista suksista, niin sukset toimi hyvin. Se jopa siinä pehmeässä hangessa nousi mukavasti tuo kärki siihen hangen päälle, mutta no on 280 on ehkä pikkusen liian pitkät, että mä sanoisin, että 260 voisi olla kivempi hiihtää. Tuo ruotsalainen eräside toimi sinänsä hyvin, se antoi ihan riittävästi sivuuttaistukea ja käy kenkää kuin kenkää, suht helppo kiristellä ja se oli ihan jees hiihtää. Jäisellä pinnallahan noi ei sitten taas anna sivuuttaistukea, että siinä ne on hankalat. Sauvat oli mulle vähän liian pitkät, teleskooppisauvat tai itselleen sovitetut voisi olla paremmat. Ahkio itsessään toimi loistavasti, mutta niin kuin sanottu, niin se pitää muistaa kuormata sillä tavalla, että se on riittävän alapainoinen. Jos se on yhtään yläpainoinen tuo kuorma, painopiste liian korkealla, niin silloin se tuppaa kaatuilemaan. Mutta tänään se ei esimerkiksi kaatunut kertaakaan, kun se tuli tosi nätisti tuossa. Ja tuo narusysteemi on ihan ehdoton, että se hoitui kyllä sillä hyvin. Mä laitoin sen vaan tämmöisellä sitten niin sulkurenkalla kiinni niin rinkkaan ja vedin sille. Risukeitin, se oli kans uusi varuste, toimi aivan loistavasti, se oli tosi hyvä ja sillä oli kätevä kokkailla, se oli helppo kasata ja siihen niin pienellä puumäärällä sillä tekee tosi paljon ruokaa, se palaa kuitenkin kun sen tunkee täyteen semmoisia koivuklapeja pätkiä, niin palikoita, niin se palaa semmoisen varmaan 1,5 tunnista 3 varttia. Mikrokuutopyyhe toimi kans tosi hyvin. Se oli sen kastumisen jälkeen se oli hyvä kuivailla itteensä. Sitten uusi makuualusta. Se pelasi kans hyvin. R4 ei ole, se on ihan siinä talvikäytön rajoilla, mutta niin, toimi kyllä, mulla oli semmoinen solukumialusta siellä alla ja nythän ei ollut kovia pakkasia, että niin taisi olla maksimissaan -6, niin ei kyllä tarvinnut paleilla, vaikka makuupussi oli vielä sen vesisateen jäljiltä vähän kostea. Sitten se muurika retkipaistinpannu, mitä mä rasvapolttelin siellä lähtiessä, niin sehän oli aivan soiva peli. Siihen mä sain fiksattua polttopuun palikasta niin kahvan ja sillähän eilen illalla tuli niin todella hyvät pannujuurekset ja poro-ulkofileet ja se oli kyllä, eikä tarttunut kiinni. Voita vaan reilusti ja helppo putsata sitten vähän kiehuvaa vettä ja pyöräytti se talouspaperilla puhtaaksi, niin avot taas mennään. Eikä paina paljon. Mutta näillä kokemuksilla eteenpäin sitten vaan seuraavaa reissua suunnittelemaan ja katsotaan, että mahtuuko tälle talvelle vielä. Todennäköisesti ei, mutta niin sitten seuraavalle talvelle. Nyt ollaan kokemusta viisaampia, niin pystytään ehkä sitten tekemään joku vähän pidempi reissu. Morjes!